Tekoälyn ja robotiikan eettisyys. Tekoälyä on kapeaa tekoälyä nykyisen tekoälyn tavoin, vahvaa tai yleistä tekoälyä, joka pystyisi tekemään päätöksiä itsenäisemmin ihmisen tapaan. Ja supertekoälystä puhutaan, kun ihmisen älykkyyttä moninkertaisesti tehokkaammasta tekoälystä on kyse. Keskitymme kapeaan tekoälyyn, joka liittyy nykyiseen tekoälyn tasoon. Toivon seuraavaksi, että pysäytät ohjeiden jälkeen videon ja mietit, missä ja minkälaiseen tekoälyyn olet törmännyt. Jos mahdollista, keskustele toisen kanssa tästä kohtaamisesta. Perustele, miksi ajattelet, että kyseessä oli tekoäly, eikä vain muu edistynyt teknologia. Otetaan muutamia sovelluksia. Ensimmäisenä itse ajavat autot. Niissä tarvitaan monia tekoälytekniikoita ja reitinhaku ja suunnittelu on yksi, esteiden automaattinen tunnistaminen, päätöksentekokyky monimutkaisissa ja muuttuvissa ympäristöissä on kolmas. Toinen esimerkki, jonka Elements of AI, reaktorin ja Helsingin yliopiston tekoälykurssi antaa, on sisältöjen suosittelu. Tieto on nykypäivänä personoitua. Se, mikä sinulle näkyy, ei ole sama kuin jollekin toiselle näkyvä tieto. Sosiaalisen median sisällöt tai mainokset ovat esimerkki tästä. Suoratoistopalvelut antaa personoitua tietoa ja suosituksia. Sanomalehtien verkkosivut ja hakukoneet tietysti. Yksi esimerkki on Ylen uutisvahti. Suosittelujärjestelmien perustana on algoritmit ja koneoppiminen. Kolmas esimerkki kuvan ja videon käsittelystä. Melkein kaikkien taskusta löytyvä älypuhelin, sen valokuva-albumi voidaan järjestää henkilöiden mukaan, koska käytössä on kasvojen tunnistus. Samoin sosiaalisessa mediassa henkilöitä voi täkätä kuviin. Passin tarkastukset ovat nopeampia, kun käytetään kasvon tunnistusta. Tekoälyn avulla myös muokataan kuvia ja kuvallista sisältöä esimerkiksi elokuvien tietokoneanimoiduissa hahmoissa, jotka kopioi liikkeet ja eleet ihmisnäyttelijöiltä. Haasteena on luonnollisen näköinen, mutta muokkattu videomateriaali ja sen erottaminen aidosta. Eli mitäs tekoälyllä sitten tarkoitetaan? Tuolla Elements of AI-kurssilla tämä todetaan, että yleisesti hyväksyttyä määritelmää ei ole. Avaintermejä on autonomisuus, eli kyky suorittaa tehtäviä monimutkaisessa ympäristössä ilman jatkuvaa käyttäjänohjausta ja adaptiivisuus, eli kyky parantaa suorituskykyä oppimalla kokemuksesta. Entä robotiikka? Perinteisesti roboteilla tarkoitetaan tietokoneohjattua työkappaletta tai työvälineitä yleiskäyttöisenä. Nykyisin roboteiksi nimetään fyysiseltä rakenteella monenlaisia ohjelmallisesti liikkuvia laitteita, joihin usein liittyy ympäristön havainnointia ja sen mukaan toimimista. Liikkuvia robotteja, kuten automaattisesti ohjautuvat lennokit ja autot, meillä on. Robottiautossa auto-ohjaus toimii usean eri toimilaitteen, anturoinnin, tietokoneen ja näitä hyödyntävän ohjelmiston avulla. Robotin liikkeet tuotetaan yleensä sähköisten toimilaitteiden avulla, mutta voi olla myös hydraulisia. Tuo sana yleiskäyttöisyys tuossa robottien määritelmässä, sillä viitataan liikkeiden ohjelmoitavuuteen ja toisaalta siihen mahdollisuuteen käyttää samaa laitetta useisiin käyttötarkoituksiin. Joskus myös puhutaan ohjelmistoista robottisanalla ja siinä on kyse automaattisesti tehtävistä asioista, esimerkiksi osakkeiden robottikauppa tai hakurobottien toiminta. Tällöin harvoin puhutaan kuitenkaan oikeastaan robottitekniikoista. Sitten on vielä humanoidirobotit, jotka ihmisen tai ihmisen toimintoja jäljitteleviä käveliviä robotteja. Nämä on Timo Salmen kirjoitukseen pohjautuen. Entäs eettisyys? Mitä on etiikka? Etiikka käsittelee hyvää ja pahaa, arvoja ja normeja, oikeuksia ja velvollisuuksia. Arvot ja normit voi ajatua keskinäiseen ristiriitaan ja tällöin syntyy eettinen ongelma. Etiikka on myös moraalin tutkimista, kun tutkitaan moraalifilosofian kysymyksiä tai moraalisten arvostelmien ja teorioiden luonnetta ja pätevyyttä. Ja toisaalta
kun eettisten käsitteiden alkuperä ja merkitys kiinnostaa. Etiikka siis kuvaa ja selittää moraalisia näkemyksiä. Toisaalta se perustelee, miten tulee toimia. Jos mietitään sote-kentällä eettistä osaamista, pitää sisällään ohjeiden noudattamisen, lainsäädännön noudattamisen, yleisesti hyväksytyt eettiset ohjeet ja periaatteet. Toisaalta toisella tasolla voidaan nähdä, että eettinen osaaminen yhdistyy muiden kollegoiden kanssa ja työyhteisössä sisäisesti ja yli työyhteisörajojen. Ja tämmöiset kysymykset tarvitaan silloin organisaatiotasolle, eli organisaatiossa voi esimerkiksi olla tämmöisiä eettisiä foorumeita, jotka tuo esille jokaisen osallistujan omiakin eettisiä probleemitilanteita tai muita. Toisaalta jokainen on välillä uusien ratkaisujen tekemisen edellä, mitä enemmän tekoäly ja robotiikka esimerkiksi on kyseessä. Ja näiden päätöksenteon tukemisessa on hyvä huomata, että ollaan myös eettisen osaamisen alueella. Seuraavaksi katsotaan eduskunnalle annetun tietopoliittisen selonteon taustapapereista muutamia eettisyyden näkökulmia. Eli yhtenä näkemyksenä on ihmiskäsitykset, jotka pitäisi huomioida, kun pohditaan, miten ihmisten asenteet tekoälyn kohtaan kehittyy. Ja teknologiahan ei sinänsä ole arvoneutraalia, koska sen tuotanto ja käyttö vaikuttaa ihmissuhteiden luonteeseen, yhteisöihin ja yksilöihin tavoilla, jotka ovat joskus ennakoimattomia. Teknologiaa suunnitellaan aina johonkin tarkoitukseen, jota se antaa konkreettisen muodon suunnittelijan päämäärille ja tätä kautta myös arvoille. Ja tekoälyteknologiat ovat erityisen haastavia juuri näiltä osin, koska niissä pyritään ainakin joitakin osin mallintamaan ja käsittelemään ihmisyyden ydinalueita. Tällaisia älykkyyden muotoja, tunteita, ihmissuhteita, vuorovaikutusta, moraalista käyttäytymistä. Nämä kaikki alueet voi kytkeytyä teknologiaan ja vaikuttaa siihen, mitä ihmiset näkee ja mitä pidetään arvokkaana. Tässä oli muutamia Aku Visalan taustapaperin ajatuksia. Antti Kauppinen vastaavasti on katsonut kolme vaihetta. Hän miettii seurauksia, kun on kyse datan keräämisestä ja järjestelmän opettamisesta. Kysymys on, kuinka tekoälyjärjestelmiä tulisi kehittää. Siinä on eettisyyttä. Toisaalta se tekoälyjärjestelmän käyttö, miten ja mihin tarkoituksiin tekoälyjärjestelmiä tulisi käyttää, on toinen kysymys. Kolmas kysymys, tavoitellut ja tarkoittamattomat seuraukset. Kuinka tekoälyn käyttöönoton aiheuttamiin muutoksia tulisi sitten arvioida ja kuinka niihin pitäisi reagoida. Tästä jatkaa hyvin Michael Laakasuo ja Jussi Palomäki, jotka antaa moraalipsykologisen näkökulman muun muassa terveydenhuoltopalveluiden ja tekoälyn yhteispelille. IBM Watson, sen kaltaiset tekoälypalvelut on otettu diagnostiikan apuvälineeksi. Ja ongelmana voi olla, että jos automatisoitu hoitodiagnostiikka tai sitä seuraavat hoitopäätökset sisältää virheitä, niin on aika haastavaa sanoa, kuka tällöin on vastuussa virheistä. Myös tulevaisuudessa käytetään profilointialgoritmeja varmasti enemmän ja voi syntyä vääriä positiivisia enemmän. Vedetään yhteen. Tekoälyn sijaan voisi olla luontevaa puhua koneoppimisesta. Työelämässä myös tilanteisiin voi tosi usein soveltaa ihan ammattieettisiä ohjeita ja periaatteita. Oli tilanteessa kyse sitten tekoälyn ja robotiikan asiasta tai ei. Kolme näkökulmaa eettisyyteen tekoäly ja robotiikan kohdalla. Mietittävä aina tekoälyn kehittäjien ja käyttäjien eettisiä valintoja. Toiseksi on mietittävä tekoälyä hyödyntävän toiminnan eettisyys. Ja kolmas on sitten tämä tekoälyn itsenäisesti tekemät eettiset valinnat, jotka haastaa meitä.